Niin, hellurei. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaan jälleen kerran Hangolintoasemalla. Helmikuun loppupuoli, helmikuun 23. päivä ja jakson toinen kokonainen päivä. Keli on aika tämmönen keväinen oikeastaan. Tässä on tosiaan perjantai ja koko jakson vallannut tämmönen eteläpuolinen tuuli oikeastaan viime viikonlopusta lähtien. Ja se on sitten tuonut aika mukavasti kevätmuuttajia. Ja ollaan nähty kevään pinnalla 9 merihanhen parvi, joka muutti hienosti tosta Kotilahden yli. Ja eilen oikeastaan oli vielä hienompi päivä sumusta huolimatta. Oli kunnon haljassumu siinä aamusta, varsinkin sumusta ilmestyi pari uutta kyyhkyä, muutti hienosti karjen yli. Oli jo kevään toinen havainto täällä haljaksella ja sitten Goulta löytyi kiuru. Kiuraa ennen Ahti löysi tosta Goulahdelta Tringan alueen aikaisemman ristisorsan. Semmonen hieno vanha koiras oli Goulahdella ja lähti sit muutolle hetken ruokailtuaan. Ja joo, niinku todella keväisiä havaintoja. Muutenkin vesilintumäärät on noussut viime päivinä. Eilen oli yli 500 telkkää paikallisena. Uiveloitakin oikeastaan joka päivä ollut vähän enemmän. Että eilen taisi olla 10 lintua ja tänään ollut jotain 15 luokkaa. Ja samoin lapasotkia on näkynyt useita. Kotilahdellakin oli 5 lintua lapasotkia hienosti. Ja tänään on sitten tämmönen tosi utunen keli, kosteita, aamulla sato. Sato aika rankasti ja näin, mutta tässä sit vaellataan. Ollaan tässä Goun niityllä, käveltiin metsän kautta pari puukiipiä ja jotain tinttejä. Ei vielä ainakaan kulorastasta tai vastaavaa, mutta katsotaan jos tosta särkältä vaikka nousis kiuru. Niin näkis semmosenkin taas uudestaan. Mutta joo, nyt ollaan tässä Goun niityllä, särkkä on tossa vieressä. Niin stebbalan särkän tyvällä. Ei muuta kuin tuulta. Jee. Yeah. No niin, hyvää huomenta. Seuraava päivä on todella upea aamu tässä ja aika kirkasta. Eilen tosiaan illan aikana pilvet väistyi aika hyvin. Nyt on tollanen ohut pilvikerros. Aurinko pikkuhiljaa nousemassa. Tänne bunkkerille vähän ennen vakioon. Sen verran kiva nolleen keli ja tommonen heikohko etelätuuli. Joo, tosiaan eilen pitää ne ehkä vielä mainita, kun saavuttiin Goulta, niin Ahti näki siellä omalla Go-retkellä ja kottareeseen ja töyhtyhyypän. Töyhtyhyypä oli kiva ensimmäinen. Illalla siihen vielä ilmestyi vajaa pari salen tukkasukan parvi siihen Kotilahelle. Ja ne lähti siitä sitten vielä yöpimään, mutta ihan mielenkiintoinen. Siinä oli joku 15 lapasotkaakin mukana. Ja aika hienoa. Uiveloit taidettiin laittaa 17 lomakkeelle ja telkkiä 700. Nyt kipuu tuohon bunkkerille ja päästään 24. helmikuuta 2024 aamuvakiolle ja niin edelleen. Innolla odotetaan, mitä päivä tuo tullessa. Thank you.
aamu sujunut lepposasti. Aika keväisissä tunnelmissa oikeastaan, ja ollaan nyt jo alkuiltapäivän puolella. Kello tulee 1 ja keväälle uusia lajeja on ollut haahka, joita on mennyt yllättävänkin paljon. Tai useampi siis. Olisikohan niitä 6 koirasta ja 1 naaras yhteensä. Onkohan 4 havaintoa. Ja sitten on muuttanut useampi töyhtöhyyppä. Niitä on päässyt kattelee muutaman kerran. Uuttu kyyhkyjä myös. Ja Sami näki nopeasti sepelkyyhkynkin kaupungin suunnalla muutolla. Ja sitten ehkä jopa yllättävänä, niin kiuroja on mennyt useampi 10. Et suurin parvi taisi olla 20 ja sitten heti perään meni 16 ja useampi semmonen yli 10 kiurun parvi. Merihanhi meni myös ja mitäköhän muuta. Muutenkin harmaa lokkeen valunut tonne itään kivasti ja tukkakoskeloita useampi 10. Muutolla varmaan 50 luokkaa vastaavaa. Mä oon myös yhtä pihaverkkoa tossa pitänyt pihassa ja siitä on tullut muutama punatulkku parhaimpana ja pari urpiaista ja viherpeippo. Joo, nyt aletaan tekemään ruokaa tossa ja illalla sitten olisi tarkoitus myös saunaa näin lauantaina. Niin. Semmosta, tosi keväistä meininkiä ja piristävää. Tästä se alkaa. Nyt on päivän viimeiset tunnit käsillä ja käytiin vähän tuolla tässä luontopallon käppäilemässä, niin tässä puurakennuksilla, oikeastaan näillä eteläisimmillä, niin löytyi punarinta tästä luontopallon varrelta. Oi, nyt se on hienosti tossa. Mulla kamera muistikortti unohtui asemalle, niin mä en nyt saanut kameralla kiikareille läpi jonkun huone. Ahti nyt laski, että päivän kiurusumma oli vähän reilu 100, eli tänään on paljon kiuroja saapunut Suomeen. Aika kova määrä. Joo, jatkamme tästä pikkuhiljaa takaisin asemalle. Punarinta oli todella hieno. No niin. Reissun viimeinen päivä. Tää on ollut aika tämmönen tuulinen, huonokinen päivä. Tosiaan sunnuntai 25. Ja aamusta tuuli aika kovaa. Sami Ahti oli tuolla vakiolla. Muutto ei mennyt kauheasti mitenkään. Mä ja Cecilia pyörittiin sit vähän täällä kärjestä. Se oli aamulla lehtokurpan jälkeen pihassa, kun yöllä tuli vähän tollaista räntälumi mössö ja maanpinnan lehtokurpan jäljet näkyi tässä pihassa, mutta joo. Pidin pihaverkkoa taas vähän auki. Siinä tuli muutama viherpeippo ja tiaisia muutamia. Ja sitten ne iski yhtäkkiä tosi kova sumu ja oltiin aika siitä sisätiloissa. Ja nyt sitten pakkaushetket ja kohti joudutaan sitten poistumaan. Ja huomenna sitten arjen saloihin. Mutta joo, tänään nähtiin tosiaan muutama töyhtöhyppä ja muutamia kiuruja ja pari kottaraista ja näin. Mutta tämmönen alkukevään reissu on aika piristävä. Kaikenlaista kevätmuuttoa. Etenkin eilen oli tosi hieno päivä. Mutta nyt sitten poistumme asemalta ja pääsette tekin tekemään sitten jotain oikeasti järkevää. Niin nähdään ensi videossa satunnaisen ajan kuluttua. Moro! Mä en tiedä mitä mä puhun tähän, kun mä oon tehnyt loppuspiikin jo, mutta täällä ollaan lähes. Mitäs täällä tapahtuu?